kansalainen. Möderiä. Syökö supo sinun pöydästäsi? Vuosi sitten supon organisaatio sai 400 miljoonaa rahaa alkaakseen vainota systemaattisesti meitä hallinnon kriitikkoja, ydinvoiman vaihtoehtoa vaativia yksityisiä kansalaisia. Se tarkoitti sitä, että meidän YouTube-kanaviin iskettiin raivoisasti. Moi. Normaalisti kun käy postulaatikon, niin se on iloinen tapahtuma ja kuuluukin olla. Mutta katsokas mitä, mikä on tilanne meikäläisen systeemissä. Elikkä täällä on potkittu, hakattu rikki tämä postulaatikko. Täällä on tuhoja tehty. Täällä on pohjat lyöty paskaksi, kaikki irrotettu tuota. Ensin se varastettiin kokonaan, nyt mä pistin sen köyteen tuolle vaijerin kanssa, niin sitten ei osattu enää irti sitä postulaatikkoa. Elikkä mä nyt kerron teille tätä systeemiä vähän niin kuin laajemmin. Eli tässä on siis takana on ostettu maksullinen TVO:n Supon ydinturvaosasto, mikä järjestää mulle jatkuvasti tämmöistä niin kuin organisoitua, ostettua ammattirikollisten painostusta. Jatkuvasti käytiin viemässä mun kaikennäköisiä. Tuo on yksi esimerkki mun omaisuudesta. Tuhotaan, hävitetään, näpistetään. Kaikennäköistä tämmöistä tapahtuu. Ihan solkeellista. Henkilökohtaisesti esimerkiksi minun YouTube-kanavasta on supo ryövännyt puolet tuotosta pois. Mä aloin miettimään. Voiko tällä ongelmalla tehdä jotakin? Militarismi Suomen YouTube-maailmasta on poistettava. Tämä on henkilökohtainen kritiikki myös koko Suomessa toimivalle YouTube-sensuroinnille. Ottakaa YouTubessa, Suomi YouTubessa onkin. Itse kehittelin tätä ideaa jonkin aikaa ennen kuin oivalsin, mitä se kuuluu tehdä. Nyt se on valmis, tuotu ja aion kertoa sen teille kaikille. Jokaisen kansalaisen oikeus on tietämätön asia. Mennäänpä tutustumaan tähän järjestelmään syvällisemmin. Aina kun käynnistin YouTube-kanavassa oman videon, siellä aloitettiin välittömästi pistämään sensurointia päälle. Tiedätte se keltainen dollarin kuva. Video ei ole kelvollinen kaupalliseen toimintaan. Ja tämä on aivan uskomaton tilanne. Tässä on niin paljon kaikennäköistä uhkailua ja muuta painostusta ollut. Muun muassa kaikki alkoi siitä, että mun mettämaille tuotiin elävä ihmisen pääkallo. Poliisit kävivät tutkimassa ja totesivat, että tätä ei tutkita sitten se enempää. Näin se lähti se homma käyntiin. Ja sen jälkeen alkoi tapahtuma ja tapahtui koko ajan kasvavasten kaikennäköistä. Nimenomaan se on siis TVO ympärille rakennettu tämmöinen supo ydinturvaosasto, poliisin verkosto, viranomaisverkosto, mikä ainoana tehtävänä on systemaattisesti kriminalisoida ydinvoimavastaisien henkilöiden omaisuutta, tulolähteitä, kaikennäköisiä tämmöisiä. Siis tää on aivan järjestäytynyttä rikollisuutta. Tässä ei ole niinku minkäännäköistä epäilyä. Mä näytän nyt teitä tässä videon yhteydessä muutamia semmoisia tekniikoita, mitä ne käyttävät.
Eli siellä käyrä, mä olen jo monta kertaa kertonutkin, että miten ne käyvät esimerkiksi järjestelmässä se sabotoimassa meidän vesivoimalla. Sitten tämä aurinkovoimalle, mikä tuolla näkyy. Sitten on edelleenkin valitusmenettelyt käytössä, lupamenettelyt, estot päällä joka tavalla. Joka asiassa ne käy kimppuun, joka ainuvassa asiassa. Nyt mä teen tähän videoon tämmöisiä koosteita, että mitä kaikkia tekniikoita ne käyttävät. Edellä päivänä, kun tein tämän jälleen kerran tämän saman tilanteen, niin huomasin, että ennen kuin minä olin edes kyennyt pistämään tuonne videota sisälle, niin siellä oli jo automaattisesti sensuroitu minun video. Eli tämä hyökkäys ei johdu mistään yksittäisestä kansalaisesta, vaan nimenomaan ennen kuin tämä suljettu video oli mennyt edes sinne sisälle kanavalle, niin siinä oli ladattu 50% materiaalista. Niin siinä vaiheessa siihen tuli jo tämä keltainen merkki. Voimaan sille, että tässähän on aivan selvä systemaattinen, automaattinen rikosjärjestelmä. Suomen YouTube-järjestelmään on pystytty soluttautumaan suoraan Supon järjestelmällä, joka ottaa automaattisesti mustaleimatut kaverit sieltä irti ja leimaa tai pistää minkä tahansa videon sinne sisälle, niin tämä automaatti pistää siihen valituksen päälle. Se on automaattisuutta. Ja sitä ei pysty tekemään kukaan ulkopuolinen taho, ainoastaan vain poliisiviranomaiset, koska se oli yksityinen ihminen, ei pääse kesken tekoiseen videon sisälle. Ja tämä olisi aha-elämys. Nyt mä oivalsin, mistä tässä on kyse? Se on aivan uskomaton. Mä en uskalla, että tässä on niin paljon kaikennäköisiä elementtejä, että mä en usko kertoa teille, kun niin kuin vähän raapasta pintaa vaan tästä järjestelmästä. Mutta tähän kuuluu siis, tämä on siis satapäinen organisaatio, ja no, se on nimenomaan koko aika ostettua Supon erikoisosaston työskentelyllä täällä taustalla. Ja ne toimii joka rintamalla. Ja te olette nähnyt Laimupallo ja Korhosen vetämään showtaa esimerkiksi tuolla YouTube-maailmassa tästä Olli Hakala-striimistä. Siitähän tuli kauhean halo ja siellä on ihan tuhannet ihmiset käynyt katsomassa jo sitäkin systeemiä. Se on yksi klassinen esimerkki siitä, millä tavalla niin kuin ydinrikollisuus toimii, miten se saa niin kuin organisoitu piirinsä, kenet hyvänsä, ketä vaan. Mutta koko ajan sen pääkohteena on se, että kohteena on nämä harvat Arto Laurin kaltaiset ydinvoimakriitikot. Ja koko ajan isketään talouteen, turvallisuuteen, yksityisomaisuuteen. Kaikki viedään, kaikki hävitetään, kaikki sapotoina. Mennään sitten eteenpäin. Tämä alkaa olla karua teksti. Aivoriihin töihin. Aloin tuumaamaan tätä hommaa. Joka kerta, kun mä pistin videon sisälle, niin mä menetin siinä useita satoja katsontakertoja, koska siellä oli heti automaattisesti se esto päällä. Mä pistin tietenkin heti sen jälkeen, kun mä havaitin tämän iskun, pistin automaattisen korjausehdotuksen sinne, että tämä video ei manuaaliseen korjaukseen. Mutta siinä meni aina aikaa 2-3 päivää ennen kuin se korjaus tuli. Ja sen jälkeen nämä innokkaimmat videonkatsojat oli kaikki jo käynyt läpitte. Ja sitä pienestä loppuosasta mä sain enää vaan niitä kaupallisia hyötyjä. Supo söi minun kaikki toimeentulot YouTube-kanavassa. Tämä on jatkuva järjestelmä ollut jo useitten kuukausien ajan. Mulla on kymmeniä ja kymmeniä videoita sapoitettu tällä samalla systeemillä. Oli pakko kehittää joku vastalääke tähän jatkuvaan anarkiaan, terroriin, mikä tehtiin valtavalla rahalla. Kattakaa nyt tätäkin. Mä olin keskustelemassa Talahaseen striimissä ja kattokaa mitä tuli, kun mä vähän pistin ydinvoimatietoisuutta. Tämä video on poistettu, koska se rikkoo YouTuben käyttöehtoja. Oi, auttiko sen?
Kyllä on aikoihin eletty. Oi jälttikö sentä. No näke, siellä alkaa vaan niin paljon jo jäämään nämä suponpuolisia alakyntteihin. Ja sitten kun huomaatte tartokeskustelisiä, niin ei muuta kuin video alas, koko setti alas. Onne poja raivona. Ei hyvän aiksent. Ja mennään eteenpäin. Ja nimenomaan poliisien toiminnat, koska kukaan muu ei ne ollut nähnyt sitä videota kuin vain vastaavat poliisiviranomaiset. Ja joka kerta, kun se video meni jälkitarkistukseen, niin amerikkalaiset Seijan kaverit, kun tarkistivat se video, niin totesivat, että nämä venäläiset supon kaverit oli tehnyt asiattoman ilmiannon. Ja mä menetin kuitenkin melkein ainakin puolet siitä filmituottamasta mainostulosta. Ei, tämä ei voi jatkoa. Ja lisää aivoriinitoimintaa. Mä kehitin siihen semmoinen järjestelmän. Tämä on syytä teidän kaikkien sitten kuulla ja tietää, ja haluan kertoa se ehdottomasti jokaisessa levityksessä. Auttakaa kaikki tätä samaa systeemiä, kenellä tätä terroria tehdään. Kaikki. Ennen kuin te lataatte videon loppuun asti, niin teidän täytyy, katsotaan nyt tuolta sitten tuolta, että tulee oikealla termillä sanottu. Nyt kun te pistätte tämän videon lataukseen, katsotaan tuota vähän ohjetta. Eli nyt kun pistetään esimerkiksi tämä video, aktivoidaan tämäkin. Tässä on myös mun Fenovoima-video. Noin, aktivoidaan. Täältä löytyy täältä valikosta, täältä alareunasta. Se löytyy tosta kohtaa. Otetaan muuten tuo pois tuolta. Tuolla on nyt valikko. Siinä on julkinen, piilotettu, yksityinen. Niin painatte tästä nyt tämän piilotetun päälle. Naps. Ja sen jälkeen menette takaisin tänne kyseiselle videovalikolle. Eli nyt puhutaan näistä merkinnöistä, mitä täällä on. Eli tässä on niin kuin se vihreällä se tienaushomma ja tässä on se levitysarvo se maailmalle. Tämä on nyt mun valikko, kun käydä läpitte. Niin näette täältä, nyt otetaan tuota seuraavaa settiä. Kakkososaa. Haetaan täältä nyt tämmöisiä. Täältä alkaa löytymään. Tässä on nyt esimerkiksi yksi tämmöinen video, missä on tämä keltainen merkki. Tuossa noin. Niin tämä tarkoittaa sitä, että ei sovi kaupalliseen levitykseen. Ja täällä on ei sovi kaikille mainoista, eli vahvistuu manuaalisen tarkistuksella. Teidän täytyy suorittaa se. Silloin kun te klikkaatte sen. Noin. Manuaalinen tarkastus tästä näin, niin otetaan tuo video tuota esille. Ja tää tulee sitten semmoinen valikko, missä manuaalisen tarkastuksen pyytäminen. Ja te aktivoitte siitä ja merkkaatte sen kyseisen kohdan siitä. Silloin te saatte manuaalisen tarkastuksen. Ja niin katsotaan vielä, siis kello nyt on 13. päivä tammikuuta ja kello on tuommoista aikaa. Tähän aikaan otettiin se kanava alas. Ja nyt on tässä tilanne täällä. Oi jauttiko sieltä. Kyllä neppoja ossa. Joo, ei oikein suporota pärjännyt, niin koko kanava alas. Teidän täytyy pistää se siihen manuaaliseen tarkastukseen. Ja siellä on tosiaan semmoinen neliö, mihin tien täytyy piirrä rastiruutuun, niin silloin se onnistuu, se manuaalinen tarkastus. Se menee yleensä 2-3 päivää ennen kuin se pystytään ottamaan sieltä normaalikäyttöön. Eli se keltainen kolikon kuva muuttuu vihreäksi. Silloin te saatte taas rahaa siitä. Mutta koko ajan kun se palaa keltaisella, niin te menetätte kaikki rahat siellä. Ja tämä on hyvin oleellinen osa. Ja tätä supo käyttänyt aivan häikelmättömätte hyväksi. Teidän täytyy ehdottomasti tehdä nyt sitten sillä, että te, aina kun te lataatte sen video, niin ennen kuin se on kokonaan latautunut sinne, niin pistätte se salatuksi. Se on se koko homma juju. Ja sen jälkeen te odotatte sitä systeemiä. Sieltä tulee ilmoitus, että
mainostuloihin kelpaamaton video. Sitten klikkaatte siitä ja siellä on se manuaalinen pyynti siihen sitten, että manuaalisen tarkastukseen. Ja pidätte sen koko ajan siellä salattuna se. Se on niin kuin oleellista tässä hommassa. Se täytyy koko sen prosessin ajan pitää piilotettuna. Tämä muistakaa. Ja sitten, kun siitä tulee ilmoitus, että se on se kolikko on muuttunut vihreäksi, niin vasta sen jälkeen te vapautatte sen julkiseksi, sen videon. Ja sen jälkeen, kun se on julkinen video, niin sen jälkeen te voitte ilmoittaa sen videon, niin kuin esimerkiksi Facebookia tuolla, että nyt se on vapaasti nähtävissä. Silloin te ette menetä yhtään hittiä siinä. Muistakaa nyt tämä systeemi. Eli mulle tuli tuossa, mä eilen kävin postissa, ei tullut mitään, postilaatikko tyhjä. Nyt mä tänä aamusten kävin katsomassa, siinä on tullut tämmöinen postilähetys, että mulla on tullut paketti sinne. No ei siinä mitään, mä menin sitten tonne. Katteli, ihmetteli sitä, että ne hemmetti, että nyt on 14. päivä, niin siinä oli ilmoitettu, että postipaketti vanhenee jo 16. päivä mennessä tätä hakki, eli reilu päivä aika hakea sen pois. Ja ihmetteli sitä, että kuinka se noin kauan, että yleensä siinä on 2 viikkoa aikaa. Sitten mä menin sinne postiin ja katselin se kaukempaa, niin siinä vaiheessa, kun mä tulin luukulle, niin siinä asetettiin lappua luukulle, että linjat on poikki. No ei siinä sinänsä vielä mitään herännyt epäilyksi, että kyllähän ne nyt nykymaailman aika, niin tekniikka pettää tavan takka, niin kuin ydinvoimalastakin tiedämme. Ei siinä mitään. Sanottiin, että eikö sä voisi Arto kokeilla vähän ryhdikkämpää systeemiä. Mullahan niin kuin kävi täällä ammattiroistoja ja nimenomaan ne varastivat mun kaikki kravaatit ja paidat ja muut kaikennäköiset, mitä nämä kauluspaidat. Sen takia mulla tuli pikku naukko. Nyt mulla on taas kaikki rekvisiitta tällellä täällä näin. Mähän näitä järjestelen kyllä, että mulla ei ole. Se ei ole este, vaan se on hidasta. Ja mä nyt halusin näyttää teille, että nyt on taas on muuten komian näköiset. Siellä on hopeanapit ja muut kaikki löytyy, että on pistetty ihan viimeisempää. Tukkakin on aika fine. Joo, mä halusin nyt teille tosiaan kertoa tämä hieno, upea systeemi. Että tiedätte, miten kuuluu menetellä. Ja pistäkää nyt jaatoa leviämään sitten kaikille. Kaikille, kun on tätä sama ongelma. Mä olen kuullut munkin kaveripiirissä, niin melkein kaikki on menettävä jatkuvasti näitä kaupallisia ominaisuuksia. Eli viidakkorumpu vaan soimaan ja kertomaan eteenpäin. Ensin piilotetaan video ja vaaditaan, kun sitten olisi automaattinen se supon kirjoittama ei sovi kaupalliseen, niin se hävitetään sieltä manuaalisella pyynnillä. Ja sen jälkeen, kun manuaalinen pyynti on mennyt läpi, sieltä vapautetaan se video. Näin yksinkertaista. Ja mä olen nyt kokeillut menestyksikästä tätä hommaa ja muuten mennyt yhtään ainoa hittiä hukkaan. Siinä on ainoa haittapuoli, että se ilmoitussysteemi, mikä siinä sitten menettää. Mäkin korvaan se sillä, että mä otan copypasta vaan sen osoite ja sen jälkeen mä pistän esimerkiksi Facebookia, että on joka puolella levitys ja kaverit, että nyt se video on siellä avoimesti nähtävissä. Tämmöisiä. Ja nyt mennään muuten sitten eteenpäin. Eikö näin? No sit mä tulin 2 tunnin päästä uudestaan, katteli sitä, että jaha, siellä oli joku nainen ottamassa postipakettia sieltä, niin että nyt se varmaan toimi. Mä menin luukulle, sama juttu taas, nainen löytyi, no mikä siinä on, että eihän se nyt enää toimikaan. Että se jo näytti vähän toimivan, mutta nyt se ei taas lakas toimimassa, sanoi se nainen vaan siinä ja ihmetteli sitä. No tässä on se taka-ajatus, että nämä supon kaverit seuraa. Näin mulla on tehty esimerkiksi Helsingissä bensiasemilla. Mä olin 7. bensiasemassa, yhdestäkään koneesta ei saanut ulos. Aina lyötti niin kuin estot päälle. Eli supo ottaa itsellensä Jumalan virra ja näyttää näille ydinvoimavastaisille kriitikoille, että heidän hyppysissä on sun koko elämäsi. He määrittelee ja määrää kaikki, mitä sä saat tehdä ja mitä sä voit tehdä. Eli tämä on just niin kuin Hakala olikin sanonut, että 400 miljoonan potin saaneet suposlossilaiset näyttää, katso, että heillä on kaikki hallussa, mihin tätä rahaa käyttää. He käyttävät just näitä muutamitte ydinvoimakriitikoitte, hallitusta kritisoivien kiusaamiseen sitä valtavan resurssi ylijäämä, mitä heillä on järjestetty. Ja sitä varten niitä on järjestetty just, että ne tekee kiusaa. Mutta se on näin konkreettisella tasolla tähän hommaan jo. Tämä hakee niinku vertaistansa tämä homma.
on se uskomaton kuvio. Ja mennään eteenpäin.